Aloja. Mä teen pikkasen videoblogin. Mä en oo pitkästä aikaa puhunut kameran kanssa. Mä tuun katsomaan, jos mä saan mun iPhone liikkumaan nytten. Sunnuntaina musta tuli presti. Ja tuntuu vielä ihmeelliseltä, että sanoa, mutta se on okei. Ja nyt kun musta on tullut presti, mulla on tullut isompi pressi. Se pressi ei oo tarvi olla huono pressi. Se on mun mielessä hyvä pressi. Mutta se pressi on justiin, että mun pitää olla niin puhtaana, kun mä pystyn. Ja pitää itse pois kaikista huonoista jutuista ja seuraa Jumalan tietä. Mä en ole missään nimessä perfect, mutta se ei satu, että yrittää olla. Ja mä halusin vähän puhua siitä taistelusta, mikä jätkillä on nämä päivät, kun se tulee, että säästää sun energiaa. Ja kun normaali ihmiset, nyt mä sanon normaali ihmiset, kun se on näillä päivinä normaalia, että heiluttaa sun keppiä vaikka mihin, naisiin, kotisivuihin, sun fantasioihin, vaikka mihin. Se on normaalia nämä päivät. Mutta 102 vuotta sitten niin se ei ollut yhtä normaalia. Ja siihen aikaan se oli epänormaalia, että heiluttaa keppiä oikealle ja vaselle vaikka mihin. Se oli, siihen aikaan se oli epänormaalia, mutta nyt me ollaan tultu siihen pisteeseen elämässä, missä se on normaalia. Ja ihmiset, ne vaan antaa sen olla, kun se on se helpompi juttu, että tehdä. Ja tuntuu hyvältä. Eli mitä mä näen sen, nämä normaali ihmiset, ketkä nyt heiluttaa niiden keppiä vaikka mihin, niin niillä on koko ajan tämmöinen käärme kurkun ympäri, mikä kuristaa niitä koko ajan, missä ne ei saa henkeä, ne ei saa raikista ilmaa, kun se käärme on kurkun ympäri koko ajan, kun sä et näe, mitä sä teet itselle, kun sä oot aksepteerannut justiin tämän elämän, että se on normaalia, että tää semmoista mä ruukasin itse olla siinä tilanteessa, missä mä olin, mitä mä olin 14, 15, 16, 17, siis kun mä olin 22, suurin piirtein siihen pisteeseen, niin mä sain kuulla ihmisiltä ja lääkäreiltä ja kaikilta ihmisiltä mun ympäristöllä, että joo, se on normaali, että vaan nauti pois, tee mitä sä teet, vaan you go, you do, whatever you do. Ja mä olin niinku, että voi vau, tää on aivan mahtavaa, että tää on, tämmöistä saa tehdä. Ja mä olin niin brainwashed siitä hommasta. Ja lopulta mulla tuli semmoinen herätys, että tää on täyttä paskaa. Se on okei. Niin nyt kun nämä ihmiset, kenellä on tämä käärme kurkun ympäri, niin kun ne tulee siihen pisteeseen, mihin mä tulin, missä se oli, että tää ei ole enää hyvää mulle.
tämä ei ole normaalia. Kun ne tulee siihen pisteeseen, missä ne huomaa, että tämä ei ole normaalia, niin kun ne alkaa taistelemaan päin sitä käärmettä, että se menee pois siitä kurkun ympäri, sulla tuo olemaan suurin piirtein 2 kuukautta, mä sanoisin. 2 kuukautta, missä se käärme tulee ja koittaa pitää happea pois susta. Ja se on raskasta, mutta sä tulet jatkamaan, että saamaan pois tämän käärmeen sun kurkun ympäriltä. Ja sitten kun sä tulet siihen pisteeseen, missä mä sanoisin ehkä 90-150, päivä 90-150, niin sä huomaat, että yhtäkkiä sä alat ottamaan kuria sitä käärmeestä. Ja tämä tunne, että kun sä saat hengittää raikista ilmaa mikä kuristaa sua koko ajan, että pitää sua kiinni näissä epänormaalihommissa, sä turhanpäiväisesti nakkaat sun energiaa, niin nyt kun sä oot kurissa siitä käärmeestä, se on miten sä alat näkemään elämää, kun sä saat rauhassa hengittää raikista ilmaa, missä tää käärme ei ole niskan ympäri, kurkun ympäri. Sä alat näkemään elämää ihan erillä tavalla ja se on kauhean kaunista, että nähdään elämää tällä tavalla, mutta siinä on pikkasen negatiivisia sivuja. Se on justiin se, että sä alat lopulta tuntemaan itse aikaa yksinäiseltä, mutta sun ei tarvitse tuntea itseä yksinäiseltä, jos sä valitset, että seuraa Jumalaa. Mitä mä oon valitsenut tehdä? Mä rakastan Jumalaa ja mä valitsen, että seuraa sen teitä niin paljon kuin mä pystyn. Ja se saa mulle tämän turvatunteen elämään, missä mä en tarvitse tuntea itseä yksinäiseltä ja missä mä tiedän, että kaikki asiat tulee hoitumaan sen mukana. Se on okei. Mutta mä voin ymmärtää, miten yksi ihminen, ketä ei usko Jumalaa, se menee näitä ratoja, se tulee tuntea itse tosi yksinäiseltä. Sen takia, kun silloin kuri siitä käärmeestä ja se voi hyvin ja se saa hengittää rauhassa, niin sitten kun se alkaa katsoa siellä ympäristöä, niin se tulee huomaa, kuinka monta ihmistä on, kenellä on tämä käärme vielä kurkun ympäri. Ja siellä enemmän kuin se alkaa, jos se antaa sen ympäristöllä, että olla näitä ihmisiä, kenellä on se käärme kurkun ympäri, niin siellä enemmän sä alat hävittämään justiisia kuria sun omasta käärmeestä. Ja jos sä jotenkin lailla pystyt ottaa itse pois näistä ihmisistä ja olla yksin rauhassa ja tehdä asioita yksin ja olla yksinäinen, hoitaa sun elämää itse yksin, niin mitä mä yksinäiset tarkoitus on just, että et me juhlimaan, että me ottaa huumeita, että me tekee turhanpäiväisiä hommia, mikä saattaa sut mennä takaisin näihin ratoihin. Ja se on okei. Niin kun sulla on se kuri siitä käärmeestä, niin sulla ympäristöllä alkaa tapahtumaan juttuja. Tämä on nyt alkaa olemaan vähän enemmän spirituella sivulla, se on justiin, että demonit tai saatana, niin se ei tykkää. Se ei tykkää, että sulla on kuri näistä hommista. Se ei tykkää, että se on ärsyttävää, että sulla on tämä kontrolli, mikä sulla on. Kun se ei enää pysty kontrolleeraamaan sua, kun se huomaa, että sä kontrolleeraat sitä. Niin se tykkää, se on tosi härnäävää. Se ei tykkää siitä, se hermostuttaa. Ja niin se tulee tekemään, koittaa
tehdä tämmöisiä hommia, että sä hävität itset. Ja mä tuottaa pikku eksemppeli. Ja tää on vähän omituinen eksemppeli, ja mä koitan tässä tyytyttää mun piippua, tai mitä sä sanot suomeksi. Mutta mulla oli yksi piste, yksi pikku periodi mun elämässä, missä mä oon nyt pitänyt kuria tosi kovaa tästä käärmeestä, enkä antanut sen mennä irti minnekään. Mä mediteeraan, käyn kirkossa, mä saunaan, mä reenaan, että pitää täyttää kontrollia täällä. Että jos tuo jonkunlainen huono fantasia tai joku huono ajatus, niin mä oon aina sen kimpussa sillä tavalla, että mä nakkaan sen pois. Että mä en anna sen siellä kasvaa. Heti kun joku tuo jonkunlainen, mikä intruder on, rosvo tulee mun päähän, niin mä oon heti siellä pörröttämässä mun silmittekaan, että hei, tää ajatus, tää ei tullut multa, mä en halua tämmöistä miettiä, mä oon heti siellä puistamassa sen pois, heti. Tää on mitä mediteeraus ja reenaus ja Jumalan tie on tehnyt mulle, että mulla on justiin tämmönen pää, missä mä huomaan, että jos tää oli mun ajatus tai ei. Jos en mä yhtäkkiä alan fantasiseeraa jostakin naisesta tai miettii, että päästä irti siellä käärmettä pikkasen, niin mä oon heti siellä päässä, että sanomassa, tää ei ole mun tie, tää ei ole mun ajatus, mä en halua mitään tämän kanssa tekemistä, mä heti nakkaan sen pois. Ja sitten joka sunnuntai, niin mä oon kirkossa ja mä käyn, kun kirkossa sulla on tämmöinen hiljainen aika, missä sä istut Jumalan talossa, ja kun on semmoinen hiljainen minuutit siellä kirkossa, niin mä käyn puhistamassa pään kokonaan kaikista näistä negatiivisista ja huonosta jutusta ja näistä fantasiseerauksista, mitä mä oon miettinyt viikon aikana. Ja mä käyn heti puistamassa ne pois, että mä en halua tuommoista roskaa mun päähän. Mä oon kauhean hyperkoncentreerattu, että pitää mun käärmettä kontrollissa tällä väliä. Niin saatana ei tykkää tästä, se inhotra, se huomaa, että se ei pääse tänne leikkimään, niin se koittaa monta eri taktiikkaa, että saada sut hävittämään itset. Ja miten se yrittää niitä, se koittaa laittaa naisia tulemaan sun ympäristöön. Naisia, ne pystyy olla hyviä naisia tai sinne voi olla huonoja naisia. Ja mä oon konsentraattu, mä en halua mitään naista mun elämään, mä tiedän sen, mä en halua mitään naista mun elämään, mä en halua pitää seksiä, mä en halua mitään tämmöistä, mua ei kiinnosta, mä en halua, ei kiitos. Joku toinen kerta, mutta ei kiitos. Niin yhtäkkiä mä olin ollut saunamassa yhdessä pisteessä ja tuli tämmönen tyttö kävelemään siitä ohi ja se tuli puhumaan munkaan. Mä huomasin, että mulla oli kiinnostusta tästä naisesta. Mä tunsin mun systeemissä, mun ropassa, että mua kiinnosti, että mulla tuli tämmönen pikku tulisysteemi Kanadasta. Tuli se nainen, se tykkäsi saunata. Ja lopulta se tuli semmoiseen pisteeseen, missä me tavattiin toisiin pari kertaa, mutta me vaan juteltiin, me opittiin tuntea toisiin, mutta aina kun me saatiin heippa toisille, niin mä halasin siellä. Mä halasin tätä tyttöä silloin, kun me halattiin toisiin, niin mä huomasin, että mulla nousi jotakin pöksyssä. Ihan ilman, että miettii mitään huonoa mun päässä. Se oli vaan niin kuin semmoinen veto vaan tähän naiseen, että mua kiinnostuttaa sillä puolella tätä naista. Se on okei. Se on ihan ihan normaali homma, että tapahtuu. Jos sua kiinnostaa joku nainen ja sä halat siellä, niin sulla roppaa aktiveeraantuu. Ja sitten kun se oli kolmannetta kertaa, kun me oltiin tavattu toisia, me ajettiin mennä saunaa yhteen toisten kanssa. Ja niin siinä oli yksi piste, missä me oltiin kummakin ihan riisuttu
vaatteista ja se seisoi suihkussa pesemässä itseään ja mä olin justiin menossa saunaa sisään se ohi, mutta siinä tuli semmoinen tilanne, missä se oli ihan riisuttu alasti mun eessä ja meillä oli semmoinen meillä oli semmoinen tilanne, missä me pörrötettiin toisia silmää aika syvästi ja se antoi semmoiset silmät mulle, missä se oli niin kuin, että sä voit tehdä mitä sä haluat mulle. Ja siinä mä tunsin voimakkaan veton, mutta mä valitsin sinne, että mennä suoraan sisään saunaan mieluummin. Ja mä en halua sanoa ihan, mitä mä koitan tällä sanoa. Se on justiin se, että se on näin syvästi mä oon tässä kurin pitämisessä tästä käärmeestä, että vaikka kun tulee tämmöinen nainen, ketä antaa itse, kenelle mulla on kiinnostusta, niin mä en anna se voittaa. Ja se on tosi mukava nainen, ei mulla ole mitään huonoa asiaa vasten, mulla on vaan rakkautta siellä päin. Tosi mukava nainen, tosi mukava. Mulla on ikävä siellä tähän päivään, mutta se on okei. Mä toivon, kaikki menee hyvin sen kanssa. Asiat vähän loppuu sen jälkeen, sen takia kun se häläväliä. Se on okei. Se tekee paljon huonoa naisen mentaa päälle, jos joku jätkää niin vaan sanoo ei kiitos tuommoisessa tilanteessa häläväliä. En mä tarvitse mennä siihen sisälle. Se on okei. Mutta se on justiin tämmöisiä juttuja, mitä se saatana tai demoni koittaa tehdä, että ottaa sua takas siihen sun vanhaan tilanteeseen, missä se käärme nytten nykilee sun niskassa. Sanotaan nyt vaikka, että voisin mennyt läpi tämän, mä olisin tehnyt tämän asian siellä suihkussa, siellä saunassa, vaikka mä olisin mennyt läpi tämän kanssa, niin siinä olisi ollut semmoinen viikko pari, missä mä tunteisin itse tyhjänä. Ja silloin kun mä tunnen itse tyhjänä ja päästän ulos mun energiaa tämmöiseen naiseen, ketään mä varmasti en menisi naimisiin edes senkaan, ymmärräkö? Mä en ihan nähnyt naimismateriaalia. Siis siinä oli paljon naimismateriaalia, mutta mä en ole siinä iässä, missä mä haluan vielä mennä naimisiin hällä Niin, niin jos mä olisin nyt mennyt läpi tämän kanssa, niin siinä nyt olisi ollut se viikko pari, missä se käärme olisi mennyt takas mun kurkun ympäri, missä mä en olisi saanut hengittää. Silloin ne äänet olisi ollut vähän voimakkaampia, että hei, nyt kun sä oot päästänyt tämän kerran, niin ehkä me tekee toisen naisen kanssa, tai hei, ehkä me vähän leikkimään iten kanssa vähäksi aikaa ja tälleen poispäin häläväliä. Nyt mä oon raplannut 18 minuuttia. Mä toivon, että tässä on ollut jonkunlainen meiningi, että te olette ymmärtäneet jotakin, mitä mä koitan sanoa. Mutta joo, justi, että mä oon nyt presti, mun pitää itse puhtana niin paljon kuin mä pystyn. Sen takia, jos mä oon puhtaana, mä pystyn pitämään toiset ihmiset puhtaana kirkossa hällä. God is good ja stay strong. Kaikki on okei. Mä voin hyvin. Joo. God is good. God is good. Joo, moikka. Mä voin hyvin. Moi.